Mutta menetetty aika ja väärinkäytetty aika on kaksi ihan eri asiaa. Menetin yli 20 vuotta mun elämästä. Siinä meni kaverit, perhe, meni ihan kaikki. Sä oot istunut linnassa. No näkyykö se päälle päin vai? No, ehkä se ei ole aika, mikä meitä kuljettaa, vaan kohtalo. Sinäpä sen sanoit. Se on kohtalo. Ja itse tehdyt asiat ja päätökset, jotka on tuonut meidät just tähän hetkeen. Ja tähän tilanteeseen. Tuonut sut mun eteen.